Suomi on uusi elokuvamaisten pelien ja TV-sarjan hybridien maailmanmestari Nelipeli in the House, moi. Tätä te olette odottanut. Huomattiin. Sen nimi on Quantum Break. Se on Remedy uusi peli. Me pelataan sitä. Tuossa on tollanen mystinen jätkä. Ei se mystinen, se on tuossa The Wires. Se on siinäkin. Niin, ja se on myös tässä. Elikkä Quantum Break. Uusi uljas Remedin toimintaseikkailu. Tätä on odotettu melkoisen monta vuotta. Monta iteraatioa on käyty läpi. Kyllä. Ja eihän pelata kertaalleen pelin läpi, joten nyt katsotaan ihan alusta. Katsotaan ihan alusta, miltä näyttää Quantum Break. Mä en ihan niin hirveästi nyt lähde päristelee niin paljon kuin mitä sitten, kun huomen tulee uusi podcasti. Niin siellä on sitten enemmän nimenomaan tuosta storista ja muusta. Mä otan siellä vähän enemmän sitä tapetille. Mutta nyt voidaan käydä vähän chiigailemaan, että miltä näyttää Quantum Breakin ensitahdit. Koska näköä, näyttävyyttä, sitä tässä pelissä piisaa. Sen nimi on Quantum Break. Asia selvä. The number one killer is time. It destroys us all. This is what you need to know. Time broke. A growing fracture leading to the end of time. Tämä on tätä samaa, mitä on aikaisemminkin näin. Joo, tämä on se. Kyllä. Little finger. Mhm. And me both. We failed. If it were X-Men is out. Niin on. Kyllä. Time travel was involved. Of course time travel was involved. Going too fast for you? Okay. What do you want to cover first? You tell me. Let's start at the beginning. Alusta lähtee. When you first arrived at Riverport University. Jos joltain vittunen osaa kyllä teknisesti näyttävää jälkeen, kyllä Remedy ihan saatana hieno. Tämä on kyllä siis kautta linjan täytyy sanoa ihan heti alkuun, että siis audiovisuaalisesti tämä on siis tämä on niin täynnä koko peli sellaisia niinku hienoja sellaisia niinku allekirjoituksella Remedy hetkiä. Siis ne on parantanut ihan vitun paljon niinku luonnollista. Hei, kato. Toi oli siinä toihan hei hitto. Toi oli se En mä tunnu noista ketään. Ei, kun tää näyttelijä siis se oli alun perin toi päähahmo, tämä jamppa oli se Jack kyllä. Joyce siinä joo. Yhdessä niin demossa. Kyllä. Okei. Okay. Silloin ennen kuin tää siis Iceman tuli. Niin. Ja sit kun tää mä yllätyin miten nopeasti ne niinku vaihto sen yhtäkkiä vaan naaman tuolla. No se kyllä. Varmaan siis mappaan päänsä. Niin, totta kai. Niin. Ole. Sitten. Alko peli. Hyvän näköistä settiä. Ja ollaan menossa tapaamaan hyvää ystäväämme Paul Sereenia. Ja pelimaailma on tosiaan täynnänsä kaikennäköisiä tämmösiä pieniä yksityiskohtia. Tarinaa myös, nyt se antaakin tästä meille alkuun tämmösiä narrative objects. Ja niitä sitten keräilemällä saadaan tosiaan sitten, voidaan katsella tuolta, että löytyy erilaisia tämmöisiä, tai kaikki pisteet tuolla on sitten, on erilaisia tommosia objekteja, joita kerätään niinku sähköpostikeskusteluja, kartan biittejä, tosi monenlaista meininkiä. Kuinka pitkälle kautta syvälle, että sä voit mennä tuonne pyörimään ennen kuin toi heittää sulle. Siis tunteeksi noin aikaisemmin toisensa voi? Itse asiassa tuntee, koska tämä meidän päähenkilö Jack Joyce on Paul Sereenin paras frendi. Se hävis! Eikö se kävellyt tonne? Käveli tonne oikealle. He gone! Tässä on tosiaan toi mustakundi, joka tuossa käväs kääntymässä, on Martin Hatch, joka on ton Monarch Solutionsin kakkoshefe. Ja mystinen veijari, joo. Kuten huomattiin. Nyt ollaan tosiaan täällä kirjaston... Onko tässä joku niinku... Alkaako kaikille täällä niinku peli suoraan tästä? Alkaa. Okei. Kyllä. Tästä tää nimenomaan alkaa. Nyt ei oo mennään... mitään niinku selittelyä, että mitä sä oot. Tää alkaa tapahtuu. Tästä. Okay. Why 4 a.m.?
Why not wait till morning? Paul had always been a showman. Vaikka tää on just se. Elikkä me ollaan nyt täällä Riverportin yliopistossa, jossa on, niin kuin näkyy, täällä on ollut tämä mielenosoitus. Mm-hmm. Ja semmonen itse asiassa aika, voidaan sanoa, tämmönen niin kuin suomalaisittain osuva mielenosoitus. Elikkä fun has been had. Some protest. Kaikki on vaan rypiskellyt pitkin. Jup. No, mutta siis kyllä se jossain vaiheessa protestinkin pitää hyytyä nukkumisen ja krapulan kärsimisen verran. Näin se on. Mut käydään tuolla vähän tsekkailemassa, että mikä täällä on oikea tyypeillä pointti. Ja tosiaan niin näitä narratiivisia objekteja ynnä muita löytyy sitten hyvin paljon. Niin, tossa on toi muu. We're being shut down. Hey, I come in peace. I'm just meeting a friend nearby. At 4 a.m.? Mm-hmm. Yeah, tell me about it. Well, we're spreading awareness about Monarch Solutions, so if you want to know how badly they're giving us the shaft, then you could just ask me. Okay. Mm-hmm. Haluatteko te kuulla, kuinka pahasti ne saa parrua? All right, what's going on here? Okay. How would you feel if you knew a corporate monopoly was taking a massive dump all over your personal history? Kuulostaa Facebookissa. That's quite an opener. Good. Because that beautiful library over there is over 100 years old. It's part of the city's heritage. And Monarch Solutions plans to tear it down tomorrow. Do you want to know why? We've got a chart with all the details. Okay. Voidaan katsella tossa charttia. Perussyndikaatti meininkiä. Kyllä. Ostellaan kaikki pienemmät poliikit ja sun muut. Ja. Mm-hmm. Eli Monarch on tässä tosiaan tämä iso firma, jota toi Paul Serene, joka on tämän meidän päähenkilön Jack Joyce paras frendi, johtaa. Ja Monarch Solutions tosiaan tekee tämmöisiä vähän kyseenalaisia ratkaisuja monellakin saralla. Haluatteko nähdä tämmöisen perinteisen remedy-momentin? Mä näytän. Kattakaa sitä. Joku Night Terrors. Laisinen Unravelin. It's an ocean. He's been gone for 5 years. Dark matter and dark energy constitute over 95% of our universe. We're just a speck of... Tää vittua Max Payne siellä tekee. Mm-hmm. No, mutta jatkuu tässä jonkin aikaa. Noita pätkiä löytyy enemmänkin. Siis aina kun telkkarit ja videot. Mm. Well, you're baseball bat boy. Made it onto a lot of those not young professionals lists. And now he was coordinating some huge project at the university. It's a big deal for him. Hey, protest's over. At home. Not why I'm here, Chief. Mister, that safety whistle. Frick. Ja tossa on Liam Burke, joka on noita Monarkin miekkosia. Me voitais senkin kanssa jäädä tossa juttelemaan, mutta ei suotta. Liam Burke on kanssa semmonen hahmo, joka on sitten enemmän pääsee tapetille siinä paljon puhutussa TV-sarjassa, joka sitten enemmän keskittyy ihan muihin hahmoihin kuin tähän Jack Joyceen. Niin, mä oon ymmärtänyt. Joo, mäkin. Joo. Se on vaan niinku random kakkosahmoja koko TV-sarja. No, ei ihan niinkään. Mut sanotaan näin, että siellä kerrotaan ihan oma tarinansa sitten, joka nivoutuu yhteen sitten pelitapahtumiin. Mutta sieltä. The esteemed Mr. Paul Serene. I'm shaking money bags. Shut up and bring it in. Welcome home. Six years. Now we're starting to think you'd never come back. Yeah, me too. Come on. Bromance. Bromance. Ja sitten jatketaan eteenpäin. Niin kuin huomaatte, mä en hirveästi jää tähän kuikuilemaan nyt mitään noita narratiivisia objekteja, mutta niitä löytyy aika paljon jokaisesta näytöksestä. Mutta nyt mennään eteenpäin, kun seurataan tätä storia. Tämä on kyllä niin kuin käsittämätön teknisesti. Siis tämä on niin kuin natiivisti teknisesti. Se on 720p reso, missä on joku oma antialisointisysteemi. Tämä oikein näyttää pirun hyvältä. Still worried about him, huh? If Will did something wrong,
No, no kyllä periaatteessa venaisin tätä, tai odottaisinkin tämän tason jo Xbox Onella tässä vaiheessa, että niin, ei tämä niinku mitään uusia ennätyksiä ole tekemässä sinänsä. Mutta siis laadukasta jälkeä. Se näyttää tosi tarkoin huolella tehdyltä, mutta ei tuossa mitään niinku superspesiaalia. Eli kyllä, tämä, niin kuin, en mä niin kuin dissaa sitä, mutta nyt ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Niin No, pitkään tämä on tehty jo kovalla ammattitaidolla. Ja niin kuin jokaisessa kovan luokan toimintaseikkailussa, niin nyt katsotaan vähän kalvosulkeisia. Tietysti. Aina. Selvii vähän myös toi storykin enemmän, kun annetaan herra Serini selittää. Ei ole suomenkielisiä tekstityksiä tässä. Ei. Kummallista. Miksi olisi? Koska tämä on Suomesta tehty peli. Niin kuin Halo 4:nkin on joku natiivisesti suomalainen ja muut. Niin, mutta kato, Halo on paljon lähempänä Suomea. Niin kuin tällainen. Et tiedä nyt, niin kuin Master Chief on suomalainen. Joni. Spartalainen. Rotating black hole creates a deformation in space-time, potentially allowing travel through both space and time. Mä arvoisin tehdä muu... Ei kai täällä ole. Ei. Hyvä juttu muuten, että saa disable copyrighted music, jos striimailee. Niin, tosta tuli... Lasetti. Joo, ei täällä ollut muuta. Tuli, piti puhua just podcastit niinku tosta, että mielenkiintoinen ratkaisu. Mm-hmm. Eli kun näkyy, meillä on siellä yksi hobbittikin käsissä. Niin here at Project Promenade, we have combined both these theories to discover a way to manipulate that field. And the results are staggering. Tuo on kyllä niin perus PowerPoint, niin perus PowerPoint-esitys. Kyllä. Mut joo, nyt saatiin tosiaan siinä vähän sitten informatskia, että mitä ne täällä... Jotain partikkeleita ja mustia aukkoja ja... Kyllä. Sen veli ja... Tuo on selkeästi pahis. Kyllä. In a nutshell. No, sanotaan näin, selkeästi voi tuntua tässä alussa, että Paul Sorin sitten siitä tulee semmoinen niin hyvin klassinen, perinteinen, arkkityyppimäinen pahis, mutta asia ei ihan ole niin mustavalkoinen, ihan niin yksiselitteinen, mikä mun mielestä no sen tekee hyvää tälle storille. Sen takia varmaan antaakin sitä niin paljon tässä alussa, niin kuin just näyttää sen just mä tykkään tolleen tästä aiheesta, jos toi aikamatkustus muutenkin voi hiitto, mitä mielenkiintoista. Mm-hmm. Tai just siistiä. Sen taas myös luo omat rajoituksensa saman tien. 5 minutes before fracturing time. There's a reason we're doing this at 4 a.m., Jack. I need someone I can trust. I need you to help me convince Will. Yeah, I had a hunch. When your brother found out the scope of what we were building here, he... Well, you know Will. Yeah. Hang on, I gotta get something from my desk. Will overreacted. Scared off the investors, ranting about miscalculations, dangers. All with no evidence. It works, but they're gonna cut our funding if I don't prove it. Tämä on just semmonen, kun tekisi meille vaan itse kanssa just pelaa, kun tämä on mielenkiintoinen aihe, näyttää kyllä pirun mielenkiintoiselta. Joo, siis tämä on semmonen, tämä on siis kokonaisuutena, tämä on todella hieno elämys, mä tykkäsin. Mut pelinä, no palataan siihen. You see, the tests I have to run here are not strictly speaking legal. You're the only one I can trust to help me with this. Whatever Will did, I want to make it right. I love my older brother, but he didn't make it easy. It's already essentially set up. Anyone can do it. Mielenkiintoinen toi narratiivi. Joo, siis mä tykkään tästä, miten tää lähtee, koska se on mun mielestä ihan hyvä, että tavallaan ei jäädä liikaa siihen niin kuin exposition perään heti alussa, että tämä tyyppi on tämä, vaan että se annetaan niin kuin tarinaan sillä lailla avautuu. Se toimii mun mielestä Quantum Breakin eduksi, mutta myös sitten tietyllä tavalla haitaksi pitemmän päälle. Se on kaksipiippunen juttu, mutta kyllä se niin kuin,
suuremmana kokonaisuutena se on hyvä asia mun mielestä, että tässä päästään niin kuin saman tien rullailemaan, ettei jäädä niin kuin liikaa, koska yksi juttu, mitä tämä tarina ei kyllä sitten tee on, niin tämä ei jää junnaamaan. It's a puzzle! Vittu, oli aikamoinen busle. Oli. Mutta tosiaan Kronon on sitten semmonen operatiivinen termi tässä. With the black holes, motherfucker. Vittu uutta jääkaappiteknologiaa, mitä sä Urpo oikein luulet? I'd raise some hell with Paul in the past. I could tell this was different. Still, I didn't understand how massive and far-reaching the consequences for this would be. How could I? Olipa. He played it cool, but I could tell he was nervous. Yep. It's going to be amazing. It's going to be amazing. Eli niinku ei ihan niinku kauhean sanotaan luvan kanssa hoidettua tota aamu 4 eksperimenttiä lähdettiin vanhaan kaveriin jeesaamaan. Ja tän takia näissä on tämmöinen kahden henkilön samaan aikaan aktivoitava systeemi. Yep. Security precautions. Ready? It's like we're launching a nuke. Hyvä. Yep. What? 2, 1. Se on kyllä aika paskaisesti suunniteltu. Saa melkein pystyisi yksi henkilö vetää. Niin pystyy. Joo, mä katsoin ihan ekalkin kerran silleen, että mutta eihän tosi... Ihan päin vittu. Vähän etäisyyttä saisi olla, mutta... Pitäisi olla toisella puolella. Niin, niin se yleensä on niinku... Tommonen siis tupla varifikointisysteemi just sen takia, että sä et voi olla siinä niinku yksi jätkä kahden avaimen kanssa. Niin. Klik. No, oli miten oli suunnittelu erheistä huolimatta. Niin, no homma siis on aktivoitu. Niin. This is a fucking time machine. Kyllä nyt yleensä Remedyllä sen verran niinku yksityiskohtiakin ottanut huomioon. Passed every test, every inspection. Mut ei saanut oikeesti lupaa käyttää sitä, niin pitää tehdä vähän tälleen piraattimeiningillä. Ihan vaan tällainen niinku 2 minutes to the past. Ihan hyvä. 2 minutes to the past. Remember this moment. Remember this moment when... Uh-huh. Come on, time cop effect. Paul. Niin. What? How? Mind blown. Yup. It's okay. Stay calm, Jack. Stay calm. There's two of you. You just fucking multiply. Jos menis kaksi, nyt kaksi menee tohon ja vittu kohta 4. This is exactly what was supposed to happen. That's he's me, a future version of me from 2 minutes in the future. Niin. We did it. Not time cop effect. Imagine the implications. We could warn people about disasters before they happen. Before they happen. Cure diseases before they spread. I just had this conversation. Still sounds good second time. Jesus Christ. Now go into the machine. Mut mites vitus niin? Miten pääs niinku ero niin? Eikö niin siis lähettää sen vanhan tulevaisuuteen? Mm, kyllä. Niin. Sykli täytyy päättää. Niin. I need to enter the machine and travel back to the moment I exited the machine in order to, well, be here. Niin. And what if you don't? There is no what if. I'm here, it's already happened. Niin. Mm.
No, mutta sitten taas päästään tähän koko aikamatkustus niin perusmeeninkiin, niin, että onko se yksi linja, onko se joo, monta eli, eri haaraa. Ja... Niin. Tämä on sitten semmoinen tarina kokonaisuuteen, joka tää tasapainoilee just tällä veitsenterällä välillä hyvinkin vaarallisesti. Se on tosi vaikea koittaa saada tehtyä niin kuin siis oikeasti kasassa pysyvä aikamatkustustarina, koska se on niin vitu helppo mokata se. Niin kuin. That fuck. Jack. Will. You have to help me with this. We have to shut this thing down now. No. Stop it. Shut up. Hold on. The core. Hold on. We can't shut it. Niin sitten on se Broidi. Joo. Joka on tässä käytössä. Se on, se on toi tiedemies, joka on rakentanut Paul Reedin kanssa tämän aikakoneen. Tai se on oikeastaan niin kuin se mastermindi. Minkä takia se on aseen kanssa tuolla? Siksi, että aika tulee niin päättymään. Tietysti se olisi vähän parempi koittaa neuvotella oman broidensa kanssa ilman tungematta pitun asettelun naamaan. Mut tosiaan sitten tämä aika on niin kuin, sulkeutunut luuppi teema. Niin. On se, niin kuin, se on se kantava voima tässä koko storissa. Niin. Ja loppujen lopuksi niinkin sanotaan riskaabelien aiheiden kanssa, kun tässäkin pelissä sitten hyvin pitkälti pelaillaan, niin kyllä se loppujen lopuksi mun mielestä niin kuin ihan loppuun asti, ihan viimeisen asti pysyy sillä tavalla. Niin kuin se jättää muutaman mysteerin auki, mutta sillä lailla, että siis kun pitää muistaa, että mun mielestä Remedykin aina puhuu hirveän paljon siitä, että ne lainaa paljon niin kuin näistä klassisista tyyliin, niin kuin sanotaan ysärileffoista vaikka, ja niin kuin siitä estetiikasta. Joo. Niin sillä lailla, että tämä pysyy mun mielestä ysärikasari meidän. Mä oon niin kuin heti vittu, mä oon niin myyty, mä haluan tämän vittu pelata. Siis tää toimii mun mielestä yhtä lailla kasassa kuin vaikka vanha kunnon paluu tulevaisuuteen. No joo, ihan sika hyvä. On tää, siis kokonaisuuteen on tää story lähempänä paluuta tulevaisuuteen kuin Time Copia. Mikä sekään ei pysynyt ihan täysin kasassa. Ei niin, mutta se on just se, että se ei tarvikaan. Mut nyt, what the fuck, niinku huomaatte. Siellä on pieniä aikapoimuja. Kyllä. Check on your bro. We broke time. Voit sä osuun noihin objektiiveihin, mikä tossa? Jep. Nice. Eli tän voi niin rikkoa tän pelin. Kyllä. No, sit niinku joku löytää jotain tiettyä systeemiä, missä sä tungit itse jonnekin väliin. Ja se joku neijuva tuoli tunkee sut out of bounds. Ja sit onkin speedrunit valmiina. Mä niin, ostaisin tän PClle, jos se toimis se versio. Yeah. Susta tuli aikamies. Kyllä. Zero State. Termi, joka tulee pelin edetessä hyvin tutuksi. She? Kuka she? Kaikki on homma on loopissa, mutta kuka on she ja niinku, millä tavalla sekin kokonaisuus tulee. Se on erittäin jees. Veikkaan, että toi Will tuli jo tulevaisuudesta. Niin. Hey man. Space balls jammed. Yes, it's jammed. Tää on tämmönen what? Perus firmalla on oma paramilitary unitti. Ja kysymys kuuluu miksi? Niin miksi ja mistä ne tuli? Siis mikä tää aika juttu? Missä ajassa me mennään? Niin. What the fuck is happening? Ei varmaan oo 2 minuuttia sitten. Ei. Niin, mikä? Nyt avainhetki oli se, että Paul Sreen tosiaan painoi tonne aikakoneeseen, että sen täytyy niinku päättää se sykli, mutta kysymys kuuluu, missä että se ase on? Mikä mahtaa olla? Se lähti lensi. Mikä mahtaa olla sitten siellä loopin biässä? Vittu tää näyttää, siis mä tykkään tästä designista, miltä tää niinku näyttää tää peli. Mä tykkään tästä tosi paljon.
Tää on helvetin hyvän näköinen. Ihan siis tässä on ihan niinku siis nämä paikat, miten nämä niinku tosi siistin näkö. Lataus hivutuspaikka. Kyllä. Niin. All remedy never change. I know. They feel good. Vaikka me tässä käteen. No. Tuommoinen neohetki. Mm-hmm. Asioita alkaa tapahtua. What the fuck? Oletko tehdä asialle jotain? No niin. Tuo on hambi. Tapahan se saas. Jack. You just... What just... Your range. Go. This way. Move. That was the first time my power started to manifest. An out of control burst of energy that saved Will. Jack. Your proximity to the pulse. Just on mielenkiintoista, miksi ne tulee tonne, miksi ne tappaa, onko se just se Paul Serin sieltä lähetti, varmaan on lähettänyt jostain tulevaisuudesta noin sinne. No vitu. Vai menneisyydestä niin. Vai niinpä, mistä? Niinpä. Time egg, meneekö tää vittu berseriksi? Vitu muna metafora. Kentaro. Your hands, my egg. Onks Kentaro Miura kirjoittanut tää? Kohta tulee berserkki sieltä ja sieltä tulee ne saatanat ja syö kaikki. Vittu, jos tää muuttuis berserkiksi, niin taas saman tien 10-10 meikaa saat. Kukaan ei tiedä, missä on puhunut. Berserk. Piloon! Anime-hommaa kuitenkin. Manga-hommaa nyt enimmäkseen. Vittu, tuu tänne. Ai hitto, tää kyllä näyttää tota siis tosi just... Raider 1. Ja tää on vielä hyvä, siis just tota, mä haluaisin näyttää tästä alusta, kun mä mietin pitkään, että näytäks mä jonkun niinku tuolta aikajanasta jonkun toisen pätkän, niin, mut ei, tää on niinku mun mielestä just hyvä näyttää. Tarina vetosissa peleissä yleensä joo, se on vähän se. Mutta se on tuppaa yleensä paskapuoli yleensä. Mutta tämä on teknisesti tutoriaalit niin, muuta. Niin. On tämä onneksi niin paljon parempi kuin just Alan Wake tai muuta. Tämä on niin tota semmoinen... Tosi jees. No tässä siis tämä siis meikaa heti niin vitun dikki pystyisi tästä, miten tämä alkaa. Tässä on siis niinku audiovisuaalisena elämyksenä. Siis tää on tosi hieno. Mut niinku sanottu, niin... Kunnon viihdepläjäys. Tai domi... No huomasitteko, mitä tossa äsken luki? Mm. En. Target spotted leaving the elevator. Mm. Ihanko? Niin. Interesseerare! Eli siellä on kaksi siellä saatavasti. Ainakin. Voisko olla? Ainakin kaksi. En tiiä. Niin. Niin, meneekö tämä nyt se just se varmaan se 2 minuuttia on se saatana the key juttu tähän? Siis uskokaa huviksenne, että mä en aio vastata yhteenkään näihin, että onko se näin kysymykseen tässä. Ei voida, ei se estä meitä silti spekuloimassa. Ei nimenomaan. Se on se 2 minuuttia, 2 minuutin. Näyttämässä joko ihan vitun neroilta tai ihan täys idioteilta sitä jälkikäteen, kun pelataan tätä. Mutta sitten tämä on ikuisesti videolla, kato tallessa. Niin on. Mutta siis tämä on semmoinen peli, että tämä kyllä avaa jatkuvaa syötellä hyvin paljon noita optioita siihen, että oliko se nyt jahas? Niinpä. Ja sitten lopussa kuitenkin on sellainen, että okei, se meni noin. Selvä pyy, niin kuin, et, ei jää sellainen hirveästi aukkoon. Ja sitten miten iso se on se sirkli? Miten iso se on? Circle of time. Tuossa oli hissi. Niin pitää päästä kiesille. Se on se 2 minuutin sykli. Se on 2 Jack Joyce sinne. No niin, ja sitten meitä odottaa, nyt päästiin sitten itse tähän peliin, mitä tää sitten ytimeltään enemmän on, elikkä suojaräiskintä. No vittu, paitsi sitä ei kannata pelaa suojaräiskintä. Sama kumma kulva juttu, että tää on hirveen hyvä suojaräiskintä. Ei, se on se ongelma tässä, mut niinku nyt näkyy, niin Jack Joyce vetäsee automaattisesti suojaan. Kun ollaan tarpeeksi lähellä. Ei, se on punainen kanisteri, on musta punaista kanisteria, se räjähtää. Mä tiedän, no, tiedän videopeleistä. What the fuck? Not working. Mä ajattelin, että mä en tiedä mitään videopeleistä. Kaikki on muuttunut.
Up is down, black is white. Mitä kappale on oikein kestää? Ton verran. No, pari headshottia. Kyllä. Vähän, siinä oli kaksi headshottia liikaa. Paitsi jos pelaa tolla vittu kasuaali niin kuin meikä, että nauttii tarinoita. Joo, mä suosittelen itse asiassa, se on semmonen juttu, minkä mä olisin kanssa sanonut, että jos haluaa vaan niinku, fiilistellä elämyspelaajana tätä, niin pelaa kasuaalilla. Koska ihan vaan sen takia, että tässä on sitten kun... tota tai pelattavuus on, mutta sitten kun mitä pidemmälle tässä mennään, sitä enemmän alkaa tulla kaikkia vähän niin kuin, erikoisimpia veijareita vastaan, välillä ahtaita tilaa, noin kontrollit ei oikeasti ole mitkään ihan kauhean hyvät, niin turhauttavilta hetkiltä ei voi sitten välttyä. Ei ole blind fire hot suojastoja. Mutta sulla ei ole niin kuin nyt sitä tota, ajanpysäytyshommaa. Ei ole vielä. Siis sen takia myös näytän tätä, koska... Joo. Se on tyhmä, jos se peli opettaa tota, tälleen niinku suojaräiskintää tässä alussa, mutta se ei oikeasti pitä sitä pyöriä. Kyllä se on sitäkin, joo. Mä oon kuullut, että tää on kyllä ihan niinku siis... Kyllä tässä on pakko puskea suojiin. Niin. Mä oon taas kuullut just sitä, että kun tää opettaa, että se on suojaräiskintää the game, mutta se ei todellakaan... Ei pitäisi pelaa sitä niinku suojaräiskintää the game. Vaan just silleen, että käyttää niitä... Helvetin nopeasti niitä juttuja. No siis niitä juttuja niin. Kyllä joutuu käyttämään, mutta siihenkin päästään. Niin. Jätket yrittää nyt keulia kauheasti edelleen. Ottakaa niin. I have a plan. Nee. Luottakaa minuun. Pittu hobbit. Miksi se on oikeasti lyhyt? Mitä jos olet näin lyhyt tässä aikavääristössä? Mitä jos tämä kaikki on vittu tapahtunut jossain vitun miniatyyritalossa? A center for ants? Konnus. Onko se Zoolander 2 tullut? Oh. Oh. Se on kuulemma ihan paska. Harmi. Oh. Se oli ehkä Zoolander ensimmäinen, ehkä ainoa se hyvä leffa. Vitun Ben Stiller. Stimbeller. Älä mä käytä mun aikavoimia ja kelaan ton hissin taaksepäin. Stada! No nyt kyllä. Will. Crap. Frozen again. Let it go. Mitä tapahtuu, jos sä söisit frozen jogurttia? Ja sit se menis silleen frozeni. Tulisiko joku saatana maailman loppu? Jaa. Todennäköisesti. Noniin, eli nyt ollaan tosiaan tämmöisessä stutterissa, eli stada! Ja strutter. Nää on huikeet. Pölytään tuolta vaikka pyssy, viedään sulta kans. Well, eli nyt voidaan viedä tosiaan. No. Aika siide. Voit ottaa housut alas. En voi. Se olisi ollut niin hyvä. Pistää ensin suklaajunaan siellä. Mm. Mut viedään noilta tosiaan ammut. Aika niin tulee näkyy, päälle tasolla. Niin. Täällä on vähän enemmänkin tätä sakkia. Ammut, take your guns. Tää vaan tapahtuu, niin tää sä et voi kontrolloida mitenkään. Mut hetkinen, tuttu misu. Ota sen mukaan. Hyvin. Hello? Hello? Ei toimi. Onko se oikea käsi? Kyllä. Se saattaa näin olla. Eli täällä on tosiaan nyt ihan tämmönen puolisotilaallinen organisaatio hyökkää yhtäkkiä tänne yliopistolle ja... What the fuck is what going the fuck on? Indeed. Noni, liikkuu. Siinä on meillä Liam Burke hoitamassa hommia, tuttu taksikuski. Sä et varmaan voi käyttää mitään aseet tässä näin. En. Tässä on tosiaan... Et voi vetää time paradoksia tässä niinku... Ei, tässä... Niin ajalla, kun kävelee tuolla pom, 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 pom. Siis on sellaisia kohtia, missä niin. On näitä tota, jäätyneitä aikoja, missä voit tietysti, käydä ampuun niin. Noita, mutta ei sit varsinaisesti sit niinku pidemmän päälle mitään hyötyä ole. Niin. You create a time paradox. Ja nyt tosiaan pädi värähti ikään kuin jotain olisi tapahtunut. Pädin värähtelyllä on tässä muutakin merkitystä. Näkyykö niitä reaktioita tuolta ikkunasta? Niin, yhtäkkiä ne vaan havahtuu niiden asioiden kädessä. What? Tosin ne varmaan, jos ne on lähetetty sieltä jostain tulevaisuudesta, niin kuin mä luulisin, niin ne tietää silleen, että varautukaa tähän näin.
varautukaa siihen, että olette yhtäkkiä suklaajunassa silleen, niin kuin Jack Joyce on käynyt vähän asentelemaan teitä. It doesn't make you gay. Jos se tapahtuu ilman teidän omaa tahtoa, niin se on te yhtäkkiä tuu te ette ole kaikki homoja automaattisesti. Herätään. Sitten on, mutta mä haluan mennä sinne viimeis, kun mä olin siellä, mä olin siinä keskellä. Herätään. Aika paradoksi suklaajuna. Oma munan suussa sille vähän. Ei, mun ala on selkeä, perkele. Ai vittu se. Selkeä paskana ja munan maku suussa. No niin, eli nyt me saatiin... Detective Vision. Me saatiin tosiaan uusi killi ja näitähän sitten piisaa. Time Vision. Eli Detective Vision. Näyttää tuolta nyt, eli viholliset on punaisena, niin kuin näkyy. Palataan pyssy. Time Vision pysyy päällä niin kauan, kun ei liikuta. Heti kun liikahtaa, se lähtee, mutta viholliset pysyy vähän aikaa. Kaikki näitä skillejä, mitä pelissä saadaan pystyä sitten myös kehittää, niin niitä kehitetään keräämällä sellaisia Chronon Sorsia. Ja nyt kuitenkin pistetään jenki kylmäksi. Aina kun on joku mättökohta, niin jostain läheltä löytyy tommonen reppu. Täynnä ammuksia. Kyllä, vittu, koska... Vittu, mitä paska. Koska videopeli. Ei, koska... Voisi tehdä senkin paremmin. Sen olisi kyllä voinut tehdä paremmin, ollaan rehellisiä. Silleen, siis tuo on niin ihan tyhmä. Miksi tuo löysi oikeasti tuommoinen? Se aina tuommoinen design juttu. No eikö sun reppu on muka täältä kuteja? No ei oo. Mutta jos tuolla löysi noita vihuja, niin luultavasti niiden aseista tai vihuista voisi löytää niitä kuteja. Sä et sebu tiedä, kuinka moni on oikeasti valmistautuu sellaisia bagaatbagilla niin kuin zombie. Se on vähän ongelmallinen suunnitteluratkaisu, mutta se kuitenkin on. Eli nyt tää edelleen opettaa meille, että välillä tulee noita aikakaikuja. Siellä on aikakaiku. Aikakaiku. Mennään kattoo aikakaiku. Aikakaiku. Kiekukaiku. Aikakaiku. Ja kun se menet. Toisinaan näitä tämmösiä hyvin kevyitä putseleja selvitään näitä kautta, että sun pitää niinku katsoa joku mennyt tapahtuma esimerkiksi tätä kautta tai kelata aikaa taaksepäin. Mm. Ne on ne yleisimmät, mitä sitten tehdään välillä, mut ne on tosi harvassa, ne on tosi simppeleitä. Ja nyt me saadaan lisää näitä skilleitä. Nämä nimittäin opettaa nämä ihan hyvin. Hyvä, tuota Max Payne hyppi. Nyt kaveri on tuo kuplassa. Ja tämä on semmoinen, mikä varsinkin sitten kovimpiin mölleen vastaan on kätevä skilli käyttää. Eli mä voin nyt, kun se on tuo kuplassa, ei tietenkään enää, mutta mä voin sen ampua tuohon ja sitten mä voin... Voit ampua, niin ne luodit on siinä. Luodit pysähtyy tavallaan ilmaan, kunnes sitten aikakupla loppuu. Se on hieno ongelma, vaan siinä on sitten se, että se on välillä tosi vaikea tähdätä. Niin. Siis sillä lailla, että se ei niin mene ton toisen hamon taakse. Fuck, se voi muuten räjähtää. No. Jääkään. Kukkukkukla. Mutta onko tossakin joku cooldown systeemi? On, joo. Se näkyy tuolla toi pieni valkoinen. Ja toi tippa silmä on. Niin. Se on, tää on se. Niin, se on Time Vision. Kyllä. Niin. Kaksi jätkää kuplaa. Ei. Kaikille skillille on oma kaksi jätkää voinut mennä kuplaan? Kyllä kaksi jätkää voi saada kuplaa, mutta sitäkin, totakin skilliä pystyy kehittämään niin, että siitä kuplasta tulee isompi. Milloin on huomattavasti helpompi saada jengiä sinne kuplaan. Niin, mutta niin kuin näkyy, se on helvetin helppo vaan mennä ohi. Se on vähän ärsyttävää. Pitää sun niin periaatteessa koittaa tähtää se vähän niin kuin jalkoihin. Joo, justiinsa näin. Tai muuten se voi vahingot valahtaa siitä. Voit se juosta itse sinne kuplaan niinku ja... Jep. Ja sitten kun tulee erilaisia skillejä, mitä kohta potentiaalisesti nähdään... Voiko kuplassa ottaa housut alas? Omat housut voi. Niin. Se on XXYXBB. Ylösylösala. Pokekombo. Kyllä. Ja sit kans pystyy, kuplas pystyy vatkata, jos tässä sex games tyyliin. Toi on shit, toi on luultavasti se shit. Mä tää vaan vasen tattiin ihan vitu lujaa. They're taking him to the library. You might still be able to catch them. Tässä on tommonen monarkkilortto, niin. It's more complicated than. Kyllä. Ja complicated on niinku understatement of the year. Toi voi olla varmaan siistiä miettiä. Ollaanko me harrastettu seksiä jossain tulevaisuudessa, mistä mä vaan tiedän. Siinä kahden minuutin aikana kolme kertaa. Kerran kun sulla silmä vältti, mä laitoin sut aika kuplaan. Ja tää on tämmönen time echo.
Tää tulee tulevaisuudesta, kun sä menet ton muijan kanssa siihen sushi-buffettiin. Älä syö hey, sitä. Hei baby, haluut sä nähdä mun aikakaiju? Elikkä Will on saatu nalaggii. Just the fuck up. Rest in pepperoni sobit. Me viedään sut Mordoriin, satanaks. Oh. Uusi killi! Aika nopea. Yksi kätevimpiä ikinä. No. Mä oletan, että se ei tule toimii ihan noin yhtä tyylikkäästi tulevaisuudessa. Se toimii tällain. Se toimii sitkään. Se hidastaa ihan pikkusen aikaa. Ja hetkeks. Tulee vähän siis tulee vähän Infamous mieleen tässä niin. Voit sä kombottaa, pistä kuplaa. Tai kuplaa, sit dashaa sinne. Niin. Tuo mä dashaan sun kuplaa. Ei pysty ampua vittu. Tosta niinku piu. Ne on periaatteessa stormtroopereet se vasta, mitä voit odottaa. Joo, ja toi, ikävä kyllä toi tähtääminen on välillä pikkasen ongelmallista. Onko tässä mitään melemeenkin? On. Ei. Se oli itse asiassa ehkä ärsyttävimpi juttu koko pelissä. Että tässä ei ole niinku, vihollisilla on melee. Mutta eikö sulla ole melee? Mulla melee on se, että jos mä pusken tosta niinku meen dashään lähelle, niin se kenkäsee sitä kaveria. Se on vähän niinku semmonen voimajuttu. Vähän muista, mä oon, niin. Se on skilli. Eli ei, mulla ei ole niinku tässä nyt sitä, että mä en voi painaa B:tä. Mulla on semmonen joo, kun mulla on nyt toi se dashi, niin ton sitten saa myöhemmin se päivittyy meistä. Tässä itse nähdään semmoinen, että mä pidän pohjassa, niin se pysäyttää ajan ja mä pystyn juosta siellä. Yes. Silloin jos mä juoksen vihollisen riveleihin kiinni, tulee prompti, painan B:tä. Niin, mä muistin muistenkin, että mä oon jotain semmoista. Mutta se on instakilli, joka toimii noihin niinku vähän... Rivivihuihin. Joo, rivivihuihin just, ei niihin kovempiin luihin kuitenkaan. Mutta jokaisen noita skilliä pystyy tosiaan sitä kehittää. Ja nyt kun meillä on toi sekä toi dash että toi pysäytyskupla, niin siihenkin tulee semmoinen skilli, mitä tässä ei nähdä, mikä on periaatteessa niinku kineettinen energia-aika siinkaan. Mä pidän pohjassa, mä pystyn possauttaa se johonkin. Se on niinku... Se on vittu aika sinko. Se on aika sinko. Niin. Aika bazooka. Time bazooka. Mitä siellä tapahtui? You still had no idea that Wilder was helping you? She wasn't young. No, she was not. Aikamies, friendly neighborhood, aikamies. Se oli vitu hyvä idea. Se oli. Mä yritän nyt näyttää näitä skiltoreita sillä lailla, mutta tässä varsinkin siis alussa, niin kun mäkin oon nyt, kun mä pelon tän läpi, mä oon tottunut siihen, että mulla on pikkusen enemmän mahdollisuuksia. Ja teet ehkä vähän enemmän lämää. No ei välttämättä enemmän lämää, koska siis aseilla tässä nyt kuitenkin niin kuin aika paljon kuitenkin touhutaan, mutta sanotaan niin, että mulla on enemmän optioita vihollisten niistämiseen. Sup, bro? Perinteinen ukotus. Hyvin ukotettu. Joo, älä nyt. Jätkä kämppiä. Vähän niinku. Tää on time camp. Time camp. Reput näkyy, aseet ja pyssyt näkyy aina sinisenä. Oi vittu, tää räiskintä vie mun kikkelin Sebastianin pois. Niin, Sebastianin kikkeli on jo levossa.
Kyllä mä niinku näen ihan tässä, kyllä mä näen tämän pointin, mitä mä näen tässä takaa, mutta tääkin on varmaan se, että sun pitää niinku pari kertaa pelata tää niinku ennen kuin pystyt kunnolla käyttää kaikki. Joo, ilman. Siis kyllä se tota, varsinkin se, että jos haluaa niinku enemmän päästä niinku sinuiksi noitten tota, skillien kanssa. Niin. Niin se oli kyllä ihan kieltämättä Max Payne'issäkin, että ei kukaan vetänyt ensimmäisellä kerralla, kun sitä pelasi, niin niitä siistejä diveja siellä. Et suurin osa niistä sun diveista päätyi siihen, että sä dykkäsit päällä seinään päin tai ovenkarmiin päin. Niin. Et niinku siis, kyllä mä ihan ymmärrän sen pointin. Sitten se oli vasta jälkeen, kun sä tiedät tasan tarkkaan, mitä se huone sisältää ja miten laista vastustajaa siellä on, että sä pystyt vetämään niitä elokuvamaisia matrix-movieja siellä. Mm. Kyllä. Eli pari skilliä ollaan nyt tosiaan saatu. Pari skilliä saatu ja tota, nyt pitäis Broidi saada. Belas dead duva. Tuossa on tällä ulkohuussa. Eikä tuossa on keltainen. Se on keltainen, joo. Keltaiset itemimarkkerit tulee kyllä hyvin tutuksi. Kuka oikeesti päätti jossain vaiheessa kaikki kiivettävät objektiivit on keltaisia? Ja hei, sitten saamme ensi maistiaisen. A puzzle! I don't have time for this. Tuossa on muuten radio, joka voidaan aloittaa päälle ja saada narratiivinen objekti. Mä jotenkin arvasin, että tulee niin paljon paskaa aikaläppää. Ja sitten sun pitää ampua siihen sen aikakuplaa. Kyllä. Aikakuplaa. Aikamoinen kuplaa. Tadaa! We have solved it! The puzzle. Matka jatkuu. Jännitys tiivistyy. Paska haisee. Aikakoneen ydin. Hoo? Vittu, sä oot siellä itse säätänä kuitenkin. Todennäköisesti. Tai itte. Se muija. Siellä itse, se on paljon siistimpää. No ideana kyllä. Mm. Sä pelastat itse. Periaatteessa on. Jossain vaiheessa, kun sä pelaat tätä silleen niin kuin pidemmälle, niin sä teet itse noita asioita. Aivan. Vittu meidän aikakuplut. Ääsut. Sehän on se niinku satanan jalasta läpi. Jalasta läpi. Ihan vittu ulakseen. Kyllä. Hei, sadisti. Reppu joka täynnä luota ja saatana. Se on näitä tämmösiä sanotaan pelillisiä myönnytyksiä, jotka nyt ei välttämättä ihan niinku saumattomasti istu tähän. Ei. Kerrannalliseen kokonaisuuteen. Onko tää joku aikavarpi, me keskusteltiin tästä jo? Joo. Meni pelin videoonkin aika varpailla. Oltiinko me aikakurvassa koko ajan? Vittu ei. Why are you taking me here? It's a library. I need to return some fucking books. We've got William Joyce in the library. Awaiting orders. Over. Ootko vittu elänyt koko elämässä jossain vitun kuuplassa? Ei saatana, nyt tuli hobbitille vittu hammaslääkäri. Koko monarkki on ja sitten seuraava skilli. Time shield. Aika nopeilla tahjoa saa noita skillejä kyllä. Ne tulee tässä hyvin, joo. Siis se on tämän pelin pointti, että sun ei tarvii niinku kauhean kauan hitsaa. Pari noita niinku isompia spessujuttuja, mitä mä mainitsin, parempi, ne tulee vähän hei, se on sun lojone skillsi. Kyllä. Tää siis... Mitä vähemmän aikaa tässä käytetään just tähän tavallaan niin kuin, mä oon myös kuullut, että ei hirveän pitkä ole. Ei että... siis kun mä pelasin niin kuin mun suht koht semmonen niin kuin hidas eteneminen muutenkin, mä sanoisin, että se on ollut semmonen ehkäpä pehkäpää. Ei olisi pidempi. Kyllä siis lämpänä 10 tuntia kuitenkin. Mut mä pelaan semmoista rauhallista tahtia. TV:den kanssa. Joo, niin kun joo. Ne TV-jututkin, kun ne on sellaisia niin suht koht pitkiä. Niin on kottikärry silleen tuohon päälle silleen. Tsekä. Niin joo. Sup. Physics. Toi on kyllä ihan makea, miten toi rikkoutuu toi ympäristö. Jep. I like it. Time bubble. Mä pystyn muuten ampua sen läpi sit painoin. Niin, sä voit ampua vetää se itse niin kuin ympärille kanssa.
Which is nice! No, oot sä vielä hengissä. Where's my car? I didn't like the fuck color. Up with your car, man. Look at my hands. I need them. Nyt tulee joku iso. Take you shopping. The fucking briefcase. A briefcase that contains something I need before it stops. Mä oletin, että se on ihan varmaan niinku huvikseen sitä vitu laukkuu sieltä alun. Se on aito best punch. Aitoa nahkaa. Ainakin se. Mut se johti sen mulle, se on aito Versace. Se on timeless piece. Ja ohi, niin. Toskin näin Jason koitti ampua sitä kuplaa tohon noin. Toi on välillä ihan... Kaikkien ohi tai läpi ja tonne niin kauas. Se oli ihan hieno. Jep. Tässä on siis tosi makea noin juttuja. Se on vaan välillä pientä problemaa ton kanssa, mut nyt... Give me that! Tää vitu... Tää ajat on klassi. Haluatko sinä kassis? Is that all of them? We have to get to my briefcase. Then we find Beth Wilder. Why? Siellä on kuitenkin vaan joku. Siellä on mitään se muija. Siellä on kuva siitä muijasta. Glad you trusted somebody. It's not that simple, Jack. Simple Jack. You're safe. Safe. Se on look around you. Kyllä. Does this feel safe to you? Ai saakelin, saakelin. Aika chilli sit oikein kanssa, kun lähti tohon, että se yhtäkkiä teurastaa tuolla kymmeniä paramilitaria ihmisiä. Se on ihan mehuissa se. Jollain on vaan geeneissä se. Niin on. Kaikkien pitää kuolla geeni. All men must die. Faktisysteemi. Kyllä. Noniin. Sitten ei muuta kuin pakoa. I'm from the future. Tuo on joku pahis versio siitä. Niin on. Oho. Nyt tullahan hävit. Nyt hävis. Naamat ruudusta, mutta ei se mitään. Enemmän tilaa. Cinemaattiselle kuvimukselle. Oh, oh shit. Vittu, sillä on kaikki spider poweri. Tosi reilu. Se on todellinen X-Men. Henry, what's necessary? Think about this. You don't know what's at stake. I know exactly what's at stake. That's why I'm here. You believe you can stop what's coming? What? I'm giving you one chance to change your mind. This path, it's already said it can't be changed. The past, the future, I've seen it. I've lived it for 17 years. 17 years. It was you, the first experiment. Come with me and we can see this through. Listen, I built a device. I can stop this. I can. You can't. It's madness. There's no harm in trying. There is. That's why I can't risk you opposing me, Will. It doesn't have to end like this. We can't just let this happen. I'll never stop trying. It took me years to come to terms with what must be done. But we don't have years. Wait, wait, wait. Koko ajan keskeyttää. Kun ei se näköjään ihan full evil man. Kun ei se ole. Ja herää just kysymys, että mitä on tapahtunut, jotta se kaveri, joka me tavattiin alussa, on päätynyt tähän niin tilaan. Toskaan ei näy sitä kaikkea, mutta se tapahtuu jotain taustalla. Täällä on monta liikkuvaa osaa saada. Se on hyvinkin mahdollista se. End of Act 1. Ai hemmet, kyllä. Tämähän eli... oikeasti vaikuttaa aika kivalta. Paitsi toi räiskintä, niin mutta pistää vaan kasuaaliin, että pääsee vaan nopeasti tosta. Kyllä. Eli siinä tosiaan nyt tuli ensimmäisen näytöksen loppu. Ja mä näytän
miten tämä peli on rakentunut, että sulla on näytökset, sitten sulla on ne junctionit, joka tulee tässä nyt sitten tämän actin jälkeen, jolloin... Tämä on hyvin, hyvin nopsakka juttu. Ja se on niinku act, junction, ja sitten päästään siihen TV-sarjaan. TV-sarjaan me ei nyt mennä. Mutta nämä junctionit on sellaisia, joilla pelataan näillä... Pahiksilla, tai no siis käytännössä Paul Serenilla. What? Ja... My name is Paul Serena. Lopetetaan tää semmoiseen kutkuttavaan paikkaan kohta. I founded Monarch Solutions 17 years ago with a very clear purpose. There are those who would question my actions. I'm recording this as a final statement of vindication, a testimony of how things came to be. I've always been devoted to my mission, never deterred from my goal, no matter the sacrifice, because I've seen where this leads. I've seen where it all ends. Ja ainoa ratkaisu on totalitäärinen fasismi. No sanotaanko näin, että Paul Serenilläkin on syynsä, hyvä syy tehdä mitä tekee ja myös paras keksimänsä ratkaisu, joka ei ole niin kuin, se ei ole paha jätkä. Mä kiitän spoilereista. Onko se paha jätkä? Se on vähän niin kuin käytämme vanhaa kunnon Farscape Scorpius. Referenssiä. Ilman kossa tykkää tosta. Kyllä, kyllä. Plus, että toi vetää ton rooli helvetin hyvin. Pikkusammi. No niin! Ja nyt, junction numero 1, eli välietappi. Mä itse asiassa tiedän tän. On kuullut juttuja. But that leaves us with the loose ends. Precisely. The choice is yours, but keep in mind. Onks tää nyt tapahtu sit ennen tota äskeistä? Joka johtaa jälkeen. Siihen. Jälkeen. Joo. Kannattaa tosiaan aina... Seurata, nyt tulee ensin aika. Joo, tulee niin, siihen. Se on se Fracturing jotain, Time on niin, se, jotain, mikä jotain, meille kertoo paljon. Kuinka kauan siitä Fracturesta. Kyllä. Mutta, niin. Nyt... Tää on se varmaan. Ei, tuo on se. Tää on tää mimmi. Amy Ferraro. She's one of the witnesses. Awaiting your orders and how to proceed. Well, alrighty then. Minäpä näytän. My powers grew stronger even as the Cronon syndrome worsened. I could choose a path that would become the actual future. But it wasn't optional. The moment wouldn't end until I made up. Jees, elikkä yksi parhaita puolia mun mielestä näissä vaikeissa valinnoissa, joita tulee näissä junction-kohdissa, on se, että nyt otetaan tosta, mä pidän pohjassa. Mä en oo tehnyt vielä mitään valintaa. Monarch would take a hardline approach. Crush all obstacles, eliminate all witnesses, it would be harsh. But I had made hard choices for the greater good before. I dug through the area and I found everything I could remember. This is messed up, man. I trusted Monarch, but the people of Riverport would turn against us. Yup. Our secret college boyfriend. Jack would gain new allies. Monarch's got no authority to stop you, and you tell that to everybody on that bridge. Tai. Initialize a PR campaign. I want us to. And that violence was because of Jack Joyce. Monarch would take a PR friendly approach and manipulate the public into siding with us. Our lies would give us control. The manhunt continues as authorities search for Jack Joyce. Jack Joyce! We'd use the media to expose, then hunt for Jack. I uploaded all the files I stole on that USB stick from the Monarch security station. But
The eyewitnesses would be out there, and Jack would learn our secrets. Kun nyt valitsisimme tuolta bumperista jomman kumman, se vaikuttaisi paitsi tuohon TV-sarjaan, joka lähtisi käyntiin tämän välietapin jälkeen, että myös sitten pelitapahtumiin. Just. Ja tämä on vielä aika helppo vaihto, niin. Koska sieltä tulee sitten aika semmoisia niinku mielenkiintoisia valintoja, joita joutuu tehdä. Ei hirveän monta, mutta ne vaikuttaa määräävästi kokonaisuuteen. Niin kuin sanottu, niin mä puhun enemmän sitten huomisessa podcastissa. No. Tuosta tarinasta ja semmoisista niinku, hyvistä ja huonoista tuosta. Tässä on paljon... Kuinka paljon tämmöiset voi vaikuttaa? Niin. Sanoisin, että yllättävänkin paljon. Mm. Mutta oli miten oli, palataan siihen sitten kastikkeessa enemmän. Tästä eteenpäin tulisi sitten jo pitkä semmoinen parikymmenen minuutin videopätkä. Siihen ei lähetä, mutta tältä näyttävät Quantum Breakin ensi tahdit. Kyllä, mua kiinnostaa ainakin jatkaa. Mä haluan pelata. Suosittelen, tämä on ehdottomasti pelaamisen arvoinen peli. Minä haluan pelata. Mäkin haluan. Mä aion pelata nimittäin toisen kerran, jotta mä näen noin mun muut vaihtoehdot. Niin. Hui vitsi. Yhden kerran on tehty. Mut ei, semmonen on Quantum Break. Hyvä Remedy, hyvä Suomi. Torilla tavataan. Nelipeli. We out!